hei, mitäs täällä oikein tapahtuu? Mitä täällä tehdään? Täällä koristeveistetään Laitalan tyylihuonekaluja. Okei, saanko mä kokeilla? Mitäs mä... Ole hyvä. Kiitos. Siitä. Kiitos. Ja tosta. Yhä tänä päivänäkö tehtaalla koristeveistetään huonekaluja? Kyllä, se on meille hirmu tärkeää, että perinne säilyy ja nimenomaan suomalainen käsityö. Huonekalutehdas Laitalan perustaja Toivo Laitala syntyi Pietarissa, josta hänen perheensä palasi Pohjanmaalle ennen vallankumousta. Hän kävi Jurvassa veistokoulun oppien valmistamaan tyylikalustoja. Vuonna 1932 hän rakensi Jurvaan tehtaan, jossa valmistettiin tavallisia maalaishuonekaluja. Sota ja tehtaan palaminen keskeyttivät tuotannon. Sodan vielä jatkuessa Toivo Laitala rakennutti uuden tehtaan, keskittyen sodan jälkeen kodin huonekalujen ohella myös kauppojen ja liiketalouksien kalusteisiin. Laitalassa ammattitaitoiset veistäjät vastaavat koristeveistoksien viimeistellystä laadusta. Raaka-aineena käytetään kotimaista, kestävää ja kaunissyistä koivua sekä tutkittuja, hyviksi koettuja materiaaleja. Tehdas sijaitsee edelleen Jurvassa, joka tunnetaan erityisesti puuseppäpitäjänä. Eli tästä nyt sitten painetaan. Onko tämä suurin piirtein oikea kohta? Joo, hyvältä näyttää. Valkoinen väri on laajentanut käyttäjäkuntaa oleellisesti. Nyt myös nuoret ovat kiinnostuneet ostamaan tyylihuonekaluja. Tyylihuonekaluihin voi myös yhdistää trendikkäitä värejä ja näin saada uutta ilmettä kokonaisuuteen. No tällainen tästä nyt sitten tuli. Miltä tämä näyttää? Kyllä tämä aloittelijalle näyttää ihan hyvältä. No hyvä. Kyllä musta vielä koristeveistejä tehdään. Kyllä.